Morjesta. Ne, jotka uusia tällä kanavalla, niin mä oon Maku Veijari ja asun täällä Intiassa. Mennään asiaan tänään. Lauantai-päivä. Kävi paikallisessa kioskista hakemasta vähän se evästä ja sanomalehen myös, että voidaan lukea, onko siellä mitään Suomi-uutisia, ja Kokistakin näköjään tuli mukaan. Eilen Huuhkajat, olipa jono, eilen Huuhkajat varmasti eilen kisapaikkansa tuossa jalkapallossa, niin olisikohan te Times of India kirjoittanut jotakin, ehkä me vilkaistaan myöhemmin. Mutta joo, tosiaan kävin hakemassa vähän aamupalaa tuosta kioskista, ja hintahan on ollut, kuule, kun 90 paikallista tai vähän reilu euro. Katsotaas mitä täällä on. Kalakäärä maybe. Aha. Nää onkin tämmöisessä pussissa. Kato. Jaahas. Joutuu hakemaan vähän muutakin tähän. Ei niitä pussista voi syy. Joo, ne olikin tämmöisessä pussissa. Eli mulla on täällä masala dosa ja onkohan tää samburi tai keitto tai joku vastaava. Tuo toinen jotakin kookos juttua. Jaahas, mitenhän tässä käy? Hyvä. Ui! Siellä on meidän keitto. Mihin me panemme tämän? Panemme sen sinne. Tässä on tää kookos. Tätä mä oikein hirveästi tykkään, mutta kai mä sitä nyt käytän. Eli tosiaan masala dosa. Sitten mä taitaa löytää video, ihan niitä ensimmäisiä Makuveijarin videoita. Koskaan toinen video, missä ollaan oltu jossakin Mumbai-hotellissa ja siellä tekemässä. Oli tää kookosutti. Joo, tästä mä oikein ikinä oikein. No, ehkä mä maistan nyt tänään, jos olisi hyvä maku. Nuu. Ja sittenhän mulla on täällä, eli kokis. Tuo menee tonne, tuo keitto menee tuohon. Mä oon saanut tosaa täältä. Joo, hinta tosiaan 90. Olisiko ollut 90 vai 95, eli vähän reilu eurosta puhut. Oi joi, täällä on tää tosa. Nää. No tämähän oli melkoinen meikästä. Mulla on vielä lehti tossa. Joo, tosiaan lauantai päivää vietetään ja aamu palaa aika. Ja viikolla kun ei ole aikaa oikein, ei ole mahdollisuutta mennä syömään tonne ulos aamupalaa, niin syyvään nyt. Ja tosahan on tämmönen riisipohjainen ja täällä on peruna. Hyvin maistuva. Ai että, mikä se janottaakin. Sadekausi on ohi. Aurinko paistelee, mennään talvea kohti. Mitä mä tuossa naureskelin, tuli tänään viesti tuosta lähikaupoista, kun ne markkinoi, että talvi tulee ja talvitarjoukset. Kauppa ovat teetä. Totta kai kun tulee kylmä, niin pitää olla teetä juua. Ja sitten ihorasvaa. Mikä on perusvoidetta, että tulee tietenkin kylmä, niin iho kuivuu. Ja kaikki sitä huvittavaa, että täällähän ehkä menee se lämpötila aamulla noin 16 asteeseen. Tuohan se näytti niin kylmä, kun normilämpötila oli 30. Mistä tää samburia vielä? Tää on hyvä, ehkä vähän makea. Joo. On hyvä. Ja nyt mä tuossa tajusin, että mä en esitellyt tätä mun asuntoa, niin ei ihan vieläkään valmis. Huonekalu on tietenkin vähän enemmän mitä aiemmin, mutta lähdetään tutkimaan. Eli taloyhtiö alhaalta, missä tää taloyhtiö on, niin sieltä löytyy tämmönen uima-allas. Siinä voi jää polskia aamuilloin, jos haluaa ja vaan ehtii. Mä oon tainnut ehtiä sinne kerran mennä tällä hetkellä, että tänään ajattelin käydä tuossa ihan kohta. Sitten kun on käynyt tuossa kuntosalilla ensimmäisenä, niin sitten painelen siitä uimaa. Sitten jos olisi kavereita, niin tässä on tämmöinen pelihuonekin, missä pystyisi vähän pelaamaan. Ja tässä ei niitä yksin pelejä oikein ole, kun tuossa on pingpongia ja sitten tämmöinen jalkapallopeli löytyy myös.
Sitten meillä on tommonen aula, missä on tommonen kahvila tuossa, mutta siinä ei ole ketään yrittäjää, että ilmeisesti ne etsii siihen yrittäjää tällä hetkellä. Sitten kun tullaan tänne mun talon sisään, tänne huoneen sisään, niin tässä on olohuone. Vähän enemmän huonekaluja, mitä aiemmin on ollut, eli vähän löytyy nojatuolia ja televisiota ja sun muuta. Ja keittiön pöytää. Sitten mulla löytyy keittiö tuolta. Eli tässä on mun keittiö. Ei ole paljon tilaa, mutta ihan sopivan määrin tämmöiselle yhdelle ihmiselle. Ja yksi ihminenhän keittiö semmoinen se tarvitaan. Jotenkin olisi kiva joskus kokata jonkun muunkin kanssa. Mutta ei tässä nyt ole ollut semmoista tilannetta ja mahdollisuutta. Ei siitä tullut yhtään mitään. Mutta joo, hana. Sitten mulla on täällä pari induktiolevyä. Uuni, mikro, kaappitilaa, jääkaappi. Mitä ihminen muuta tarvii? Sitten mennään tuohon, niin mulla on seuraava makuuhuoneesta löytyy tuosta. Mulla on tuommoinen vierasmakuuhuone, mikä tällä hetkellä aikalla on vaatteita ja kameratarvikkeita. Ja siellä on oma WC. Se on tämmönen masterimakuuhuone vielä. Myös. Makuuhuone numero 2. Tätä puhutaan niin kuin taas on mastermakuuhuone. Mä en käytä tätä, tämäkin on mulla vierasmakuuhuoneena. Syy on se, että tuo maisemat tuone ei ole ehkä niin hyvä, mitä tuosta mun makuuhuoneesta, mitä mä haluan käyttää. Sen takia mä käytän tätä toista makuuhuonetta. Täällä olisi tilaa. Tää on sitten se makuuhuone, mitä mä käytän. Eli mulla on 3 makuuhuonetta. Nyt kun olette huomannut, että se olohuone ja keittiö. Parvekkeita on 4. Mutta tää on se makuuhuone, mitä mä käytän. Ja syy on tää maisemat. Aamulla heräilin tosta, niin kiva katella tää merta. Ja kun mulla ei ole verhoja, kun mä en ole saanut ostettua, niin... Tai se verhokauppia, se on ikinä tullut. Se on vieläkin sen 10 minuuttia, mitä se lupasi tulla, niin se on vieläkin matkalla, en mä tiedä, onkohan se eksynyt. Niin, ei ole verhoja, niin herään sitten joka aamu 6, vähän reilu 6 aikaa, kun alkaa aurinko nousemaan. Semmoista se on. Ja toki mullakin on sitten täällä vessa ja tota. Eli tämmöiset on tämän hetken kalustus asunnossa. Eli hyvin tilaa yhdelle ihmiselle. Onpa hyvä tää Tosala. Nyt se on Tosala, matala tosa. Tosala. No niin. Tosi hyvä. On mun maku kyllä. Kasvisruoka. Ihan puhtaasti kasvisruoka. Töissäkinhän meillä on vain kasvisruoka. Katsotaan, onko huuhkaja päässyt lehteen. No ei taida olla. Mun paimiin. Kovasti mainostavat. Ikean mainos löytyy. Katsotaan, missä on sport. Täällä on sport. Ei, krikettiuutisia löytyy. Ei ainakaan vielä Suomen jalkapallosta. France and England make it to Euro 2020. Ei sanota, että Suomi olisi tehnyt myös. Oi, että... Se on kuule nyt semmonen homma kuule huuhkajat, että päässyt Intialle. Se on semmoista. Ei se niin iso juttu sitten ilmeisesti ollut ainakaan Intiassa. Ja Suomi pääsi jalkapallo EM-kisoi. Hieno suoritus. Ennen kuin mä lopetan tää video, mä haluan lähettää tsemppiterveiset Oulun yliopistollisen sairaalaan. Isä on siellä hoidossa ja sitten kun isä pystyt kattoon tää video ja niin, täällä on oltu hengissä mukana koko ajan ja tiedät, että sä taistelet kyllä sieltä takaisin. Oot hirveen tärkeä ja tuun parempi kuin päästä kyläilemään.
vähän sitten taas. Toinen pesiel kiitokset. Vanha Matti teki mitä lupaskeli. Vanha Matti sanoi, että hän markkinoi mun kanavaa hänen seuraavalla videolla ja niinhän vanha Matti teki. Ja, mutta Matti kävi ostelee vähän pizzaa tuosta kotipizzasta ja taisi eksyäkin matkalla ja söi pizzat, mitkä näytti muuten yllättävän hyvälle. Ja sen jälkeen vielä sanoi, että muille katsojille, että kattokaa makuveijareja. Kiitoksia vanha Matti. Eikä ole aika lopettaa tää höpinä tällä kertaa. Masala tuossa erittäin hyvää. Kiitoksia paljon kaikille, kun katsoitte tätä ja ottakaa kanava tilauksen. Semmosta asiaa vielä. Eli tuossa tuli 100 tilaaja täyteen eilen. Ja niin kuin muistatte aiemmin, niin viime viikon maanantaina lupasin jakaa rahaa, niin sitten kun saadaan 100 tilaajaa täyteen, se oli niin kuin ensimmäinen tämmöinen virstanpylväs. Ja se 100 tilaa tuli täyteen nyt tuossa eilen ja me päästiin siihen noin viikossa ja kasvettiin yli 20% tämä kanavan tilaajamäärä, mikä on mun mielestä hyvä. Toki nyt täytyy lisää kasvattaa, että päästään sinne 200 tilaajan joukkoon sitten. Mutta hei, pitemmätä puhetta. Lupasin jakaa rahaa. Ne, jotka kommentoi sitä lihapullavideota, niin lähdetään arpomaan sitten, että kelle tämä nyt tulee tämä ensimmäinen palkinto. No niin, eli laitetaanpa siihen videon osoite, get YouTube comments. Nui, jos tää menee. 10 kommentaattoria löytyy, eli 10 ihmistä osallistuu arvontaa. Ja lähdetäänpä tekemään nyt tästä, että kuka nyt sitten voittaa tästä 10 ensimmäisen palkinnon. Voittaja on vanha Matti. Onneksi olkoon vanhalle Matille. Laita mulle viestiä makuveijari@gmail.com, niin sovitaan sitten, miten raha liikkuu sulle asti täältä Intiasta aikaisin. Eiköhän me ehkä saa se Suomen sisällä sitten jaeltu. Onnittelut vanhalle Matille. Ensimmäinen palkinto tosiaan vanhalle Matille tästä lähti nyt. Ja ei muuta kuin kattokaa ensi viikon keskiviikkona myös video. Ja katsotaan, mä julkaisin vähän myöhemmin, että mikä video sitten on se 200 tilaajan arvontavideo. Mä vähänkaan mietin vielä sitä, mutta nyt kiitoksia paljon 100 tilaajasta, kasvataan yhdessä ja 200 tilaajaa seuraava virstanpylvässä ja sen arvontavideon mä julkaisen myöhemmin, se ei ole siis tämä. Kiitti!